Hei mussukka. Hei. Sä pääset YouTubeen. Tofi. Hei. Moro. Sä pääset YouTubeen. Ai, hei, tuleeks meistä julkiksi? Haluat sä YouTube? Hei, teistä tulee julkiksi! Saatte niin paljon. Me ollaan samiksi! Haluat sä YouTubesta pois? Ei. Tästä tulee lähetys perjantaina. No perjantaina. Ettei se totuus unohdu. Ei saa. Hei, Marko. Juha,